Ja tänään puhutaan Venäjästä, Vladimir Puuttinista ja siitä, mihin Venäjä on tulevaisuudessa menossa. Ja täällä vieraana Markku Kangaspuro, hyvää päivää, tervetuloa Aleksanteri-instituutin johtaja. Hyvää päivää. Ja sitten Pekka Toveri, ulkopoliittisen instituutin tutkija ja myös eduskuntavaliehdokas kokoomuksesta, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja tuota, tarkoituksena on siis yrittää vähän miettiä sitä, että mikä on Venäjän tulevaisuus, ehkä myös sitä, mikä on nykytila, ja ihan lyhyesti vaikka sitä, mikä on historia, että voidaan kenties paremmin ymmärtää tätä nykytilaa ja tulevaisuutta. Ja tuota, mä ajattelin, että ää, pystyttekö te, no, te, tämän kysymyksen ensinnäkin, eli, eli tota, ää, mä yritän tämän, siis kysymys on, että mikä on Venäjän tämänhetkinen poliittinen tasapaino. Mä en keksinyt tähän paremmin, mä yritän haen sillä sitä, että ää, Onko sota, tai okei okay, mä muotoilen uudestaan, miten sota on muuttanut Venäjän ää, poliittista ilmapiiriä? No, kyllähän se perustuu tällä hetkellä <coughs> suostuttelun sijaan väkivaltaan, voimaan ja, ja tuota, ää, mielipiteiden ja ylipäänsä ihmisten ihmisten kurin, kurissa pitämiseen, kurin panemiseen. Aikaisemmin Venäjän politiikassa oli kuitenkin aika vahvana elementtinä sellainen, Ää, näkymän tarjoaminen ja luominen ihmisille, että jos ei nyt demokraattiset vapaudet lisännyt, niin ainakin elintaso voisi kasvaa. Mutta että nyt se näköala alkaa myöskin olla tuolla aika tavalla horisontissa, hämärän peitossa. Ja se on tarkoittanut sitä, että sellaiset suostuttelun, ää, keskustelun, dialogin elementit, niin ne on hävinnyt siitä yhteiskunnasta hyvin pitkälle ja on tullut tämmöinen ylhäältä alaspäin komento, järjestelmä. Eli Venäjä on niin kuin lipsunut kohti diktatuuria enemmän ja enemmän tässä tota, nyt sodankin ne. jälkeen. Kyllä, kyllä. Mitä se näkyy siellä? No kyllä se näkyy siten, että vapaata tiedonvälitystä, riippumatonta tiedonvälitystä ei käytännössä ole. Tai, ja se tiedonvälitys, joka siellä on jäljellä, niin se on erittäin ahtaissa rajoissa. Siellä ihmiset osaa toki rivien välistä lukea, mitä kirjoitetaan vielä olemassa olevissa julkaisuissa lehdissä, mutta tuota, erittäin iso määrä sitten perinteisiä oppositiotiedotusvälineitä on ajettu maasta pois, lakkautettu, toimintaedellytykset Venäjällä on lopetettu, jolloin ne toimivat sitten ulkomailta käsin. Myöskin internettiä Venäjällä pyrki, pyritään hallitsemaan niin, että ilman VPN-yhteyttä moninkaan näistä tiedon tiedotusvälineistä ei edes päästä. Iso määrä riippumattomia toimittajia on myöskin joutunut pakenemaan maasta. maasta. Että tässä mielessä niin, ä, se muutos on, on valtavan suuri. Myöskin tämmöinen meille normaali mielte, mielenosoittaminen, niin sitä ei käytännössä ä, ole mahdollista tehdä. Ei voi kadulla julkisessa tilassa ilmasta mielipidettä, ja jos sitä yrittää, niin me olemme nähneet televisio. Kuvista sitten, että miten siinä sitten, minkälaisella pampulla sitä huidellaan ja minkälaisiin pidätysautoihin väkeä sitten viedään. Siellähän on iso määrä, itse asiassa suurempi määrä kuin Neuvostoliiton aikana, Presnevin aikana poliittisia mielipidevankeja tällä hetkellä. Että tässä mielessä niin se tilanne on kyllä kovin murheellinen. Jos mennään tota 2000-luvun, sanotaan alkupuolelle, silloinhan oli melko suuri yksimielisyys tutkijoillakin siitä, että okei, nyt, nyt Venäjä on menossa kohti demokratiaa ja, ja, hyvin pyyhkiä, ei ongelmaa ja osaksi länttä vaan ja se siitä. Miksi tämmöinen virhearvio Pekka Toveri tehtiin silloin? No se juttu siitä, että ei tunnettu Venäjä riittävän hyvin. Että tehtiin tämä tyypillinen, tyypillinen <coughs> mirror niin kuin sanotaan, peilipeli efekti että ja että arvioidaan Venäjä samalla tavalla kuin arvioidaan itseä ja omaa niin länsimaista yhteiskuntaa. Että sehän on loogista, että mennään kohti demokratiaa, koska se tuottaa hyvää, eikä tunneta riittävästi Venäjän historiaa ymmärtääkseen, että se nyt ei, kun ei ole mitään demokratiaa perinnettä, se lyhyt demokratia-aika silloin, tai Jeltsinin aika, koettiin suurena kaauksena ja ongelmana, kun vaan halutaan sitä vahvaa johtajuutta, niin ei vaan ymmärretty, miten, miten ja, ja, ei ymmärretty Putinia, että, että hän on... Hän on KGP-upseeri. KGP kun sä kerran ryhdyt siihen hommaan, niin saat KGP-upseerin hautaan asti. Ja kyllä se niin kuin, niin kuin aika paljon vaikuttaa siihen, siihen hänen näkökulmaansa ja malliinsa, miten tätä Venäjää pitää kehittää, mihin suuntaan sitä viedään. Mm. Mutta sitten samalla kannattaa muistaa, että, että jokainen yhteiskunta jokainen poliittinen järjestelmä, myöskin meidän yhteiskunta, niin siinähän se, te, tehdään. Tietyissä tilanteissa aina tiettyjä poliittisia ratkaisuja ja valintoja ja, ja tässä mielessä jos uskotaan ja tiedetään, että Venäjällä on tehty niitä monta kertaa, että tämä kehitys ei ole ollut vääjäämätön. Venäjän geneihin ei ole kirjoitettu sitä, että se hyökkää Ukrainaan tai että se tilanne menee tällaiseen, että se... Jos asiat, jos jossitellaan, jos asiat olisivat menneet toisin muutama, muutamalla kohtaa, niin, niin voi olla, että meillä olisi toisenlainen tilanne myöskin. Jos meidän äh, tiettyä, tiettyä semmoista hyvää uskosuutta ja ehkä tätä juuri tätä Venäjän tuntemattomuutta, se, että ei tunneta sitä yhteiskuntaa, niin voi jollekin tällä kuvata. Ja yksi iso virhe oli se, että me kuviteltiin, että Venäjällä pelkkä yksityistämisprosessi. Ää, valtiososialismin purkaminen tuottaisi väistämättä markkinat ja markkinoiden mukana parlamentaarisen demokratian ja, ja tällaisen ää, länsimaisen yhteiskunnan. Sehän liittyy tähän ajatukseen historian lopusta. Että kylmän sodan jälkeen uskottiin, että, että historia on nyt loppu ja se historia Tulevaisuus on liberaalidemokraattisen maailmanjärjestelmän tulevaisuus, sillä ei ole vaihtoehtoja. Ja että Venäjä tulee väistämättä seuraamaan sitä. Me aliarvioitiin se, mitä siitä rankasta, nopeasta yksityistymisprosessista seuraa. Siitähän seurasi rosvokapitalismia ja olikarkit, Mutta siitä ei seurannut kansalaisyhteiskunnan syntymistä eikä puoluejärjestelmän syntymistä, vaan se on jonkunlainen. Ää, vanhan poliittisen eliitin ja talouselämän eri voimaministeriöiden luomat tämmöiset jonkun sortin virtuaalipuolueet, jotka, tuota, joiden tehtävänä oli säilyttää van, saman vanhan elitin käsissä se valta. Ja, ja kun asiat meni näin, niin ei ole mikään ihme, että, että ihmiset myöskin pettyvät siihen, uusliberalistiseen talouspolitiikkaan, jossa ihmisen hyvinvoinnilla, terveydenhuollolla, koulujärjestelmällä ja muilla sellaisilla, mitkä meille on itsestään selviä, että jos ei niille panna mitään painoa ja se markkinoitiin heille länsimaisena demokratiana. niin siitä tuli aika perverssi käsitys myöskin siitä, että mitä demokratia on. Ja tehtiin siinä sekin virhe, että lännessä että nähtiin kyllä, että ainakin ne, jotka perehtyivät Venäjään ja seurasivat ammatikseen, näkee, että tämä on muuten menossa huonoon suuntaan. Ja tässä ei tehty mitään, vaan todettiin, että no, tämä on Venäjän oma asia. Ja luotiin tilanne, missä Putin meni voitosta voittoon. Toinen tsetsenian, so Tsets tsetsenian sota. Hyvin tiedetään, ja, on masinoitussota, ja ja jonka Putin masinoissa pankittakseen asemaa. Siitä mennään kohti Georgiaa, Krimin miehitys, Syyriä. Ja länsi ei millään tavalla, niin kuin, mitään muuta kuin tehdä enemmän bisnestä, bisnestä kun se on hyväksi ja... ja kauppasuhteita ja dialogia, niin kyllä tämä, tästä, jolloin, jolloin tota, niinku, käytännössä oppositio Venäjällä näki, että eipä täältä nyt turha odottaa lännestä mitään kauheampaa tukea, ja, ja Putinille tuli, tuli sellainen tunne, että hän on vapaat kädet, ja, tota, Kyllä tässä niin pelin edessä voidaan miettiä, että minkä takia tämmöinen hirviö on päässyt muodostumaan tähän Mutta olis, tähän. olisiko sitä voitu estää? Nythän, nythän siellä on talouspakotteet päällä ja kaikkein kovimmat voimakeinot ilman sotilaallista välintuloa, eikä se mitään estä. No kun se tapahtuu niin myöhään. Tämä on ihan niin kuin kun Hitler marssi reininmaalle 30-luvulla. Niin jos, jos siihen olisi reagoitu voimakkaasti, koska siihen vaikka tuota, Saksan asevoimat oli hyvin heikot, niin Hitler olisi todellisesti kaatunut. Mutta kun... Otettiin etäisyyttä, annettiin se vain voimistuja, voimistua. Ja Samaa tässä on Putinin kanssa tehty. Hän on mennyt menestyksestä toiseen. Me on annettu hänelle teknologia käyttöön, millä hän on rakentanut niitä asioita, millä hän pommittaa parhaillaan Ukrainaa. Mä ehkä lisäsin tähän sellaisen näkökulman, että, että, että se ehkä se. Siis Kylmän sodan jälkeisen ää, ajan turvallisuuspolitiikkaa koskeva suuri virhe oli se, että, se, että, tuota, ja ongelma, että, että asia ei oikeastaan perinjuurin pohdittu, minkälainen eurooppalainen turvallisuusarkkitehtuuri pitäisi rakentaa myöskin suhteessa Venäjään. Se, nimittäin se virhe oli siinä, että me kuviteltiin, että Venäjä jää sellaiseksi Hollannin kokoiseksi romahduksen jälkeen, neuvostoliiton romahduksen jälkeen, Hollannin kokoukseksi, kansantaloudeksi heikoksi, sekasortoiseksi, Juopan presidentin johtamaksi valtioksi. Ja, ja tota, se on hyvin tyypillistä myöskin kaikelle politiikalle tietysti. Se on, elää hetkessä ja katsoo mieluummin tulevaisuuteen, kun sitten pidempiä linjoja yrittää arvioida. Ja, ja, ja tämän arvion perusteella... Niin, Hyvin pitkään me lähdettiin siitä, että ei Venäjä tarvitse itse asiassa kuunnella, koska se on niin pieni tekijä. Ei, ei, ei tarvitse kiinnittää huomiota edes, mitä sillä tapahtuu, eikä välttämättä edes uskoa, kun jos ne jotain vaativat. Ja, ja meille jäi ikään kuin kylmän sodan rakenteista, niin meillä jäi Pohjois-Atlantin puolustusliitto, joka vahvistui sitä kautta, että Itä-Eurooppa haki turvaa Venäjän voimistumista vastaan ja Länsi-Eurooppa taas ei edes ajatellut, että Venäjä voisi voimistua ja tulla ikään kuin karmit rytisten 2000-luvulla sisään voimistuessaan taloudellisesti pitkän globaalin talousbuumin kasvun myötä, kun energian hinnat nousi ja Venäjä alkoi tulla rahaa sisään ovista ja ikkunoista, eikä se tiennyt edes mihin investoida sitä. Se oli ikään kuin kaikkien rakenteiden, ei nyt kaikkien, mutta tota, niiden oleellisten rakenteiden ulkopuolella. Meillä oli aika heikot tällaiset tämmöiset institutionaaliset järjestelyt siihen Venäjän sen enempää. Ei tiedetty, että pitäisikö sitä integroida ja pystytäänkö sitä integroida vai pitäisikö sitten tehdä jotain muuta sitten. Ja sitten tuli tietysti nämä kaikki kansainväliset kriisit. Itse asiassa Jeltsinin aikana ensimmäinen Zetsienian sota, joka oli tietysti osittain myöskin jossain määrin kansainvälinen sota, että, että separatistit saivat tukea myöskin Lähi-idästä ja kuten myöskin toisen sodan aikana. Ja, ja kyllähän se Venäjä tuomitti sen, sen tota, sivileihin kohdistuvat iskut Zetsen, ja se että sen, kysymys olisi, vaan lähdettiin siitä, että se on Venäjän sisäinen asia hmm. hyvin pitkälle. Ja, ja, ja ta, tästä me tavallaan niin kuin, tilanne eskaloitu vähitellen niin, että nyt me ollaan monen kriisin ja monen tämmöisen äh, jatkuvasti heikentyneen. Äh, ja, tulevaisuuden ratkaisu mahdollisuuksia heikentäneiden prosessien kautta niin täydessä umpikujassa. Sotahan on aina umpikuja. Niin. Mutta eikö tämä aika nyt kun jälkikäteen tätä katsoa, niin kuin Pekka Toveri tässä luettelit, että ensin Tsechenia, sitten Georgia, sitten Krimi, Syyria ja nyt sitten ää, Ukraina. Niin eikö tämä aika, aika looginen, niin kun yksi kerrallaan mennään eteenpäin, että Tavallaan nyt, nyt mietittynä on kyllä todella ihmeellistä, että ihan viimeiseen saakka, vaikka oli tankit Ukrainan rajalla, niin vielä vaan sanottiin, että ei, ei, ei se sinne mene. Ei hyökkää. No mun mielestä tässä taas jälleen kerran se, se peili että, ja Multakin kysyttiin ennen hyökkäästä, että hyökkääkö Putin. Mä sanoin, että, että, että siinä ei olisi mitään järkeä, pilkku ja pilkku muuta tulee siitä, että se on diktaattori. Se, se ajattelee asioista, ne ajattelee asioista aivan eri tavalla kuin me ajatellaan. Se, mikä meillä on täysin epärationaalista, voi olla hänen kyvyn hyvinkin rationaalista. Plus pitää muistaa, että, että me oltiin itse asiassa syötetty, syötetty hänen egoaan ja, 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 autettu häntä rakentamaan se kupla, missä hän eli. Että, jos hän kuvitteli, että länsi on heikko ja avuton, eikä se tee yhtään mitään. Että tämä on, niin kuin, hän on saanut tehdä ihan mitä itse haluaa ja, ja, sen lisäksi, että on tehnyt nämä interventiot naapurimaihin, niin sen lisäksi on vielä harrastanut käyntiä Eurooppaa vastaan toistakymmentä vuotta. Teetättänyt salamurhia, salamurhi, sabotaasiskuja, vaalivaikuttamista, kyberisku, kyberiskuja, korruptiota. Ja me ollaan annettu hänen tehdä tämä kaikki vapaasti. Niin kyllähän siinä tulee vanhalle diktaattorille semmoinen mielikuva, että mä oon voittamaton. Mä pystyn tekemään ihan mitä tahansa, ja nämä kaatuu kuin dominot. Niin niitä kyllä me niin tietyssä mielessä yllytettiin häntä siihen, mitä hän teki, kun ei, ei asetettu rajoja, eikä sanottu riittävän selkeästi. Siinä vaiheessa, kun sitten ruvetaan sanomaan, että, nyt tästä, että jos te hyökkäätte, niin tästä tulee seuraamuksia, niin mitä seuraamuksia? Niin kuin 2008 jälkeen, niin Krimin jälkeen, ei tunnu missään. Ja et kyllä, niin kun on, ihan, ihan sama kuin Saddam Husseini. Kyllä näin sekin auttoi luomaan Saddam, Saddam Hussein, että sulla on diktaattori, joka... Joka, joka. Se menee aina samo, aika lailla samoja polkuja, että, että kun sä oot vallan keskiössä ollut riittävän pitkään ja hiesmiehet sun ympärillä koko ajan vahvistaa sun näkemystä, että sä oot, sä oot ainoa, joka tietää, mitä tekee ja kaikki, mihin kosketat, muuttuu kullaksi. Sitten sä oot rakentanut sitä mittavaa armeijaa, jossa vaiheessa pitää käyttää. Hussein hyökkäsi Iran, I, I, Iraniin ja sai siitä vielä tukea sinne Iraniin. Ja sitten kun iranissa meni huonosti ja toivottavasti että ne otetaan vähän pienempi suupala, kun toi oli liian iso, joka kuvaettiin, ei siinäkään riittävän selkeästi ei ymmärretty arabilaista mielenlaatua ja ei osattu viestittää oikein, että jos sä tuonne hyökkää, että sulle käy tosi huonosti. Ja sitten kävi niin kuin kävi. Sama se oli. ei ymmärretty Putin, ei ymmärretty ajoissa pistää, pistää tota, asioita kuriin ja, kertoa ja ymmärrettävällä tekstillä sitä, että mitkä ne seuraamukset on. Ja, ja kyllä se vaan on, että, että, että tapauksessa... niin, niin se aika ison kepin kanssa kannattaa käydä sitä keskustelua käydä ja osoittaa ja näyttää, että mulla on voimaa ja me käytetään tätä. Tällä tavalla sinua vastaan, jos teet tämmöisen tempun. Tässä on semmoinen ongelma, ongelma tässä selityksessä, katso, katsottaessa täältä päin taakse näitä tapahtumia, että me luodaan liian looginen selitysmalli helposti. Että, sehän kuuluu tähän meidän, meidän tota, kulttuuriin myöskin tällaisen ymmärrykseen käsite, että historian tapahtumat, niin niistä on, loog, ne on loogisesti seuraa toinen toisiansa, kun me jälkeenpäin katsotaan. Ja, mutta että jos me tarkastellaan niin kuin yksityiskohtaisesti näitä, niin <coughs> ensinnäkin voi tietysti kysyä, että mitä me nyt oltaisiin voitu sitten tehdä. Se on näissä kussakin tapauksessa, ne on vähän erilaisia kaikki. Että, että toi on toi, Tsetsienia oli kuitenkin osa federaatiota, Venäjän federaatiota, ja se oli sillä tavalla toisenlainen kysymys kuin vaikka sitten 2008 Etelä-Ossetian kriisi, jossa, jossa tota, niin presidentti, Georgian presidentti Saakasvili joko provosoitui tai provosoi ja, ja tota lähti, teki selkeä virheen lähteä haastamaan aseellisesti myöskin venäläisiä siellä Etelä-Ossetiassa, joilla oli sitten tietty mandaatti sillä siellä olla. Ja, ja, ja tota, sitten taas Krimin valtaus, niin se on taas ihan oma, oma kysymyksensä verrattuna sitten taas Tsetseeniaan. kyllä niin, että Putin on selkeästi Venäjän voimistumisen voimistumisen myötä, taloudellisen nousun myötä ja, ja tota, oman valta-asemansa niin vahvistamisen myötä tullut ää, haastavammaksi ja, ja, ja tota, päättäväisemmäksi haastaa myöskin muita. Sehän itse asiassa mm. ilmoitti sen jo silloin Münchenin turvallisuusfoorumin kokouksessa. Pitäessään sen tunnetun 2007 puheensa, jossa hän arvosteli tätä lännen, lännen dominanssia Venäjän näkökulmasta. Ja, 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 ja tota, se, että tässä suhteessa asia Venäjän politiikkaan on ollut hirveän loogista, tietenkin. Ei hyväksyttävää missään tapauksessa, mutta hirveän loogista. Mutta että nämä kaikki keisit on ollut vähän erilaisia ja me oltaisiin tarvetta. Tarvittu erilaisia ratkaisumalleja, toimintamalleja myöskin niin. Se, mutta ei, että, mutta mitä ne ei tehty. Meillä me, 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 no, me, me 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 ei ollut me. minkäänlaisia ratkaisumalleja. Mm -hmm. meillä oli, ja meillä oli hyvin, kuten on yhä edelleenkin, esimerkiksi tähän Ukrainan sotaankin liittyen, niin meillä on ihan selkeitä eroja, jos puhutaan sellaisesta konklaavista kuin Euroopan unioni mm -hmm. tai NATO valtiot niin kyllähän tässä niin kuin vähän kunkin maan historiasta ja asemasta, mm -hmm. politiikasta, intresseistä liittyen, niin meillä on hyvin erilaisia. Perusnäkemys on sama, mutta sitten ratkaisumallit on aika enemmän kuin sävyeroja sisältäviä. Joo, ja kyllä selkeästi huomaa se, että ne, jotka asuu lähempänä Venäjä, Venäjää ja on saanut nauttia Venäjän vieraanvaraisuudesta tavalla tai toisella ja tuntee Venäjästä paremmin, niin siellä heidän ratkaisumallit on aika enemmän tuota kovaa, kovaa rautaa, koska meitä kauan on meet, niin siellä enemmän uskotaan dialogia ja keskusteluun, kun, kun, ne ei ole ymmärtänyt sitä, että dialogia ja keskusteluun ei vaan toimi autoritaarisen valtion kanssa. Ja sitten meillä on se Turkki. Ja sitten meillä on se mm. oma, oma... rajanaapuri siinä. <laughs> <laughs> Mutta <laughs> miten, <laughs> tota, noin, jos silloin 2000-luvun Jeltsinin myötä, kun se demokratiakehitys ei Venäjällä nyt sitten lähtenytkään niin kuin täällä pitkään uskottiin, niin mitä pitäisi tapahtua, että lähtisi? <laughs> Kyllä mä sanon, että siinä pitäisi tapahtua, tapahtua sellainen ää, valtava, siis läpi yhteiskunnan menevä sellainen Äh, mullistus, äh, jonkunlainen sokkireaktio, jossa kansalaiset äh, laajasti sen myötä arvioi koko Venäjän kehi menneen kehityksen ja, ja sitten se tulevaisuuden visio uudelleen, se mitä on tapahtunut. Se tar ja se sokki pitää olla tavallaan semmoinen, että se läpäisee sieltä, ennen kaikkea murtaa sen yhtenäisen äh, poliittisen eliitin, sen valtakoneiston, sen joka pitää sen keskustelun ja ne erilaiset olemassa olevat mielipiteet siellä maton alla piilossa niin, ettei niitä voi tuoda julkiseen keskusteluun edes. Et, et siinä... Mutta tämähän on mahdotonta, koska Putinilla on oma kansalliskaarti, joka ajaa tankeella päälle, jos joku jotain yrittää vai? No Tällä ne... hetkellä se on, mutta se, se mitä ne pelkää ja mikä se edellyttää, poliittinen elitti ja Putinin porukka pelkää on se, että se poliittinen elitti hajoaisi, mm. ryhmittyisi uudestaan. Ja sen takia ne puhuu siitä yhtenäisyydestä, sen takia ne nitistää jokaisen nupullaankin olevan mahdollisen eri mielisyyden, erilaisten näkökantojen edes esittämisen. Että se, se on ollut pitkään se Venäjän niin sanotun vakauspolitiikan ydin, että pyritään pitämään se hallitseva eliittiin sen osat ää, samassa veneessä. Ne on monesti viitannut siihen Venäjän imperiumin hajoamiseen. semmoinen yksinkertainen johtopäätös on ollut se, että poliittinen eliitti hajosi, koska Nikolai II oli heikko. Neuvostoliitto hajosi tämän selityksen mukaan sen takia, että poliittinen eliitti eli puolue hajosi näihin kilpaileviin ryhmittymiin ja Karpatsov oli heikko ja tota, Venäjä meinas vajota sen takia, koska Jeltsin oli heikko ja tota, kaikki kamppaili kaikkia vastaan. Ja nyt ne, tavallaan se, niiden lääke ja malli on ollut se, että, et kun Putin on vahva mustavyö judoka ja tota, vielä turvallisuuspalveluista, ja eikä tiettävästi <coughs> kovin paljon juopottele, niin tota, siinä on hyvä johtaja, joka on vahva käsi, niin kuin venäläiset sanoo, ja se poliittinen eliitti on vaan nyt pidettävä kasassa. Niin, kyllähän se Putin otti selkeästi opikseen neuvostolitoon hajoamisesta, koska sellaisia virheitä, mitä Politburo teki, niin hän, hän, hän vältti, että tota, ei ole ulkomaista velkaa, ihmiset pystytään ruok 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 ruokkimaan ihan omalla, omalla elintarviketuotannolla. Opposi, Venäjä, on ei ole vankila. Sieltä tähän asti on päässyt pois. Opposition edustajat on päässyt pois. Ne jää jupisemaan sinne ja, syömään sua sisältä käsin maalta. on tosiaan luotu tämä turvallisuuskoneisto, joka pystyy hanteimaan vähän isompikin mielenostuksia. Että, että, sisäisessä turvallisuudessa laskee kaikki yhteen. On melkein kaksi kertaa enemmän joukkoja kuin kun tota asevoimissa oli ennen tätä, hyökkäystä. Ja, ja hän on tosiaan keskeisessä, vaan mä tosin epäilen, että se musta, musta on kyllä hankittu ihan muilla kuin tota, judoansioilla, mutta mutta se, se on toinen juttu, mutta kyllä hän on, hän on pitänyt langat käsissään. Ja, ja, ja tota se, että kun katsoo sitä Venäjän valtiorakennetta, että, että ne ihmiset, jotka on asevoimissa, turvallisuuspalvelussa, perheiden töissä, muuten, muuten valtionhallinnossa, puolustustelustudessa, niin puhutaan kymmenistä niin miljoonista milj. ihmisistä, joiden elinkeino on täysin kiinni valtiosta ja valtiorahoituksesta. Se ei ole luoda, semmoinen, luoda semmoinen aika kovan, kovan niin kuin ytimen, jota ei ole helppo murtaa. Niin. Ja vähän tästä... Tästä johtuen niin on tässä niin kuin yksinkertainen pelkistetty ajatus, että mit, miten siellä saattaisi tapahtua se uudelleen orientoituminen, niin se ehkä kuitenkaan ei sitten kaikista todennäköisimmin tapahdu sen vallankumouksen kautta, jolloin kaikki mullistuu, vaan se, ka, ainakin tähän asti kaikissa entisissä neuvostotasavallossa vallanvaihto on ollut enemmän tai vähemmän poliittisen ja taloudellisen ja voimaministeriöiden eliitin ryhmittelyä. Ja, ja, ja tota, se, jos nyt tätä mallia Venä, noudatettaisiin Venäjällä, niin sehän tarkoittaa sitä, että siellä poliittisessa tai hallitsevassa elitissä todettaisiin, että maa on ajautumassa umpikujaan, ja että, mm. että, että, tarpeeksi moni päättää, että ne haluaa olla mieluummin uskollisia isänmaalle kuin Putinille. Mm. Ja, ja tota, tekevät uuden, ikään kuin, uuden liittouman, luovat uuden liittouman, joka siirtää tavalla tai toisella vanhan, ydinryhmän sivuun ja, ja jossain tavalla uudelleen orientoi sitä Venäjän politiikkaa. Sehän ei tarkoita sitä, että siellä syntyisi länsimainen ideaalidemokratia ja muuta vastaavaa, mutta että eipä sitä ole tapahtunut tällä, tähän mennessä kyllä sitten käytännössä yhdessäkään entisessä Neuvostotasavallassa noita ehkä Baltian maita nyt sitten lukuun ottamatta. Ja, ja vähän Itä-Euroopassakin tuntuu, entisessä Itä-Euroopassa tuntuu olevan, tämän demokratian kanssa ongelmia, kuten tietysti globaalistikin toisen luokan ongelmia, mutta että, että, että jos nyt jotain suunnan muutosta Venäjällä ajatellaan, niin ehkä toistaiseksi itsestäni tuntuu, että tämä voisi olla se todennäköisin malli. Mutta, että, eihän sitä etukäteen kerrota, miten asiat tapahtuu. Joo, no, ja taitavasti hän Putin pelaa sitä lähipi lähipiiriään, että niinku huomata, että siellä niinku, hänhän on koskematon. hän on koskematon, hän hän, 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 ei tee virheitä ja häntä ei syytetä. Ja, ja hänen alaisiaan sitä lähipiiristä voidaan syyttää, mutta ei siellä ranga, rangaista ketään. Et katsot, miten FSP, FSP täysin tössi koko Ukraina, Ukraina miehityksen ja viidennen, viidenne kol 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 kolonnan luomisen ja, ja sen miehityksen valmistelun ja FSP-johtaja, hänen alasiaan on pidetetty ja, ja rangaistu, mutta FSP-johtaja ei tee mitään. Venäjän asevoimat on ihan kuraa, ja, ja soiko on täysin epäonnistunut asevoimien luomisessa korruptoitunut koon, ei hänellä ole tehty mitään. Alasiaan siellä on siirretty ja, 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 ja tota, alennettu ja muuta vastaavaa. Niin, tota, se, sehän lähipiiri halutaan pitää uskollisena ja heti kun sä rupeat sieltä niin lähimpiä kavereita rankomaan siitä, että se muuten tössä, niin siinähän tulee se vaara, että ne rupeaa tosiaan, tulee klikki nopeasti, että kun oma, oma palli on vaarassa, Ja niin sitten voi tulla niin kuin se, se tota, kynnys ylittyä, että ottaa sen riskin, että nyt muuten me, meidän pitää päästä tuosta ukosta eroon. Mm. Okei, mutta siis tämä, nyt tämä johtopäätös, joka mun mielestä tästä tulee, niin on se, että, että no, valta nyt ei voi vaihtua siellä mitenkään muuten tietenkään kuin, että tämä poliittinen eliitti uudelleen järjestelee sen, ehkä Putinin kuoleman kautta tietysti toinen vaihtoehto. Mutta niin kuin sanoit, että si siitä on vielä, se on ihan eri asia kuin se, että, että tulisi demokratia. Niin mi mitä syytä on olettaa, että, että jos kuuluu valtaeliittiin ja sitten onnistuu syrjäyttämään Putinin, ja nyt onkin itse siellä johdossa, niin alkaiskin järjestellä asioita demokratian mukaisesti ja luovuttaisi valtaa pois. Eikä kukaan nyt niin tee. Ei välttämättä, mutta sitten tietysti siellä on, saattaa olla myöskin syntyä tilanne, että sille uudelle valtaryhmittymälle niin syntyy pelko siitä vanhasta, vanhan totta, voimaministeriöiden ää, tyyppien, vaan fsp taustasten tyyppien palusta, jos esimerkiksi he joutuvat syrjäytetyksi, oletetaan, että se olisi se Putinin ydinporukka, ja, ja, ja silloin on tehtävärakenteellisia uudistuksia, joka patoaa sitä heidän paluumahdollisuuksiaan. No siihen kaksi vaihtoehtoa tietysti. Toinen on se, että luodaan ikään kuin ehkä jopa lujempaa diktatuuria, ja kohdistetaan repressiovangitsimiset vaikkapa näitä vanhan eliitin jäseniä vastaan, joka johtaa helposti entistä käristyneempään sisäiseen valtataisteluun ja voi lipsahtaa käsistä, jolloin se toinen vaihtoehto ja sitten se strateginen siirto voisi olla se, että se uusi valtaryhmittymä, niin haluaisi vaikka nostaa sitten siihen valtaan sellaisen ei niin ryvettyneen, tässä sodassa ryvettyneen ja tässä lännen vastaisuudessa ryvettyneen johtajan, joka kelpaisi jossain määrin lännellekin keskustelukumppaniksi ja joka voisi johtaa Venäjän orientoitumaan myöskin irti tästä sodasta tai jo ehkä päättyneestä sodasta. Ja, ja tota sillä ajatuksella, että kyllä Venäjän pitää päästä, joka sille on tietysti ainoa järkevä tie, niin osaksi kansainvälistä myöskin eurooppalaista yhteisöä yhteistyöhön Kyllähän se täytyy olla niiden, jokainen niistä varmasti tietää, että jos Venäjä haluaa tulevaisuutta eikä jäädä Kiinan juoksupojaksi, niin näin täytyy toimia. Ja silloin se edellyttää tiettyjä ihan uskottaviakin uudistuksia. Silloin se varmaan laajentaa, laventaisi sananvapautta ja la, la, kaikilla tasoilla ja, ja, ja tuota, saattaisi tuoda vähän moniaäänisyyttä. Ja nämä on tietysti sitten jälleen kerran yhteiskunnallisia prosesseja, joita ei pelkästään Kremlistä Pidetä käsissä ja ohjata vaan, joka on tietysti aina se vallankäytön hankaluus ja vaikeus, että on minkälainen diktaattori tahansa, niin kun yhteiskunnalliset prosessit ja eri toimijat lähtee liikkeelle, niin ei, ei niitä, niitä, voi yrittää väkivallalla hallita, mutta sitten jos väkivalta höllentyy, niin sitten se antaa enemmän liikkumatilaa ja tämä on se mahdollinen tapa, joka sitten saattaa taas johtaa siihen, mitä me uskottiin. Täällä lännessä ja ainakin haluttiin uskoa, että 90-luvun Venäjällä ja vielä 2000-luvun alunkin Venäjällä, joka oli kuitenkin jossain määrin osana keskusteluja ja, ja jollakin tavalla moni arvostakin keskustelua yllä sisältävän yhteiskunta, niin että se kehitys saattaisi mennä sillä tavalla asteittain positiiviseen suuntaan. Tämä on se Venäjän todennäköinen dilemma myöskin niin sen kehityksessä, että mihin se kääntyy. Mutta mä näen, että se toinen vaihtoehto on, että sieltä tulee entistä kovempi kaveri tilalle. Niin. niin. No sitten, eli okei, okay, meillä on tällainen vaihtoehto, nyt jos ollaan siirtynyt jo tähän niin Venäjän tulevaisuuden mietiskelyyn, niin et, että tämä valtaeliitti siellä keskenään uudelleen järjestelee asioita. Joko sinne tulee se kovempi kaveri, vielä Putinienkin kovempi kaveri, ja diktatuuri vahvistuu, tai sitten tämä toinen skenaario, jossa ruvetaankin järjestelemään asioita lännen mielenmukaisesti demokratian suuntaan, mutta onhan siinä sitten vielä kuitenkin sellainen vaihto, kansannousu yksi vaihtoehto, että onko, mitä se edellyttää, että siellä olisikin pari miljoonaa ihmistä lähtee vyörymään kohti Kremliä. No tässä, niin, niin... joo, tässä 2011 mellakat, hän Putinin aika pahasti. Aina, oikeasti pelkästään nyt tulee joku värivallankumous ja käy, käy, huonosti ja silloin, silloin merkittävästi ruvettiin lisäämään sitä. Turussa rakentamista ja luotiin kansalliskaart ja muu vastaava. Ja yksi, yksi entinen kgp kenraali tässä muutama vuosi sitten totesi haastattelussa, että, niin, että vaikka nyt Putin on rakentanut tämän mittavan Turus ja on tietysti vallankahvassa, että, että jos miljoona ihmistä Moskovassa lähtee kadulle tai kymmenessä provinssipääkaupungissa 100 000 kussakin, niin tämä järjestelmä kaatuu, että ne pystytä hallitsemaan. Mutta ongelma on se, että lähtee. Kuka sitä toimintaa johtaa, koska, koska oppositio on karkotettu maasta tässä istuu vankilassa ja, ja, ja rankais, rangaistukset ja seuraamukset on niin kovat, että, että tota, halukkuus lähteä sinne ja päästä osaksi kulakijärjestelmää, niin, niin, kyllä se on aika kova, kova kynnys. Kynnys, että pitää mennä tosi epätoivoisesti. Tai sitten, että poliittisesta elitistä löytyy joku, joka pystyy tukemaan sitä ja, ja pitää huolen, että, että se turvallisuuskoneisto ei lähdekään kadulle, kadulle, siinä, mitä mitassa, että se pystyy silitsemään tätä toimintaa. Mutta ei se niin spontaanisti, mä en usko, että se lähtee. Ja toisaalta Neuvostoliitosta tiedetään, että asiat voi mennä todella, todella huonosti, todella, todella pitkään ilman, että kukaan varsinaisesti reagoi mitenkään. No me tiedetään Neuvostoliitosta, mutta me tiedetään se myöskin Espanjan Frankun diktatuurista, me tiedetään Salassarin diktatuurista Portugalissa, että kyllähän meillä tai Siilestä, latinalaisesta Amerikasta ylipäänsä, että siellä on pilvin pimein niitä pitkäaikaisia diktaattoreita, ja enemmän tai vähemmän pitkäaikaisia alueita, oikeastaan vuosikymmeniä, että kyllä kun tarpeeksi uskollinen ja hyvin palkittu väkivaltakoneisto on takana, niin kyllä se pystyy yllättävän pitkään pitämään sitten kansakunnan sillä tavalla kurissa, että et, et se miljoona ihmistä liikkeelle venä, nyky-Venäjälle, niin se varmaan edellyttää juuri sitä, että se juuri nykyinen väkivaltakoneiston se toimintakyky on osittain halvaantunut, tai, tai ne on haluttomia sitten mm. lähtemään kukistamaan sitä ihmisten joukkoliikettä, protestointia, mutta mm. että sen no. takiahan siellä on ne monta mainitsemasi mm. eri organisaatiot, siis kansalliskartista lähtien ja erilaiset poliisivoimat ja yksityiset turvafirmat ja muut vastaavat, mm. jotka on, valvoo vähän toinen toisiansa myöskin. Mm. Ja valko nähtiin hyvä esimerkki just siitä, Kyllä. Että, että se on niin tosi lähellä, mutta sitten, mm. sitten ne voimaministeriöt siellä ja turvallisuusvirrasta päätti kuitenkin ryhmittäytyä Lukasen taakse, niin ei se, ei se vaan kaatunut. Niin, okei. no, no tässä, Nyt on näitä skenaarioita siis tämä elitin, elitin keskenäinen vehkeily, ää, sitten kansannousu ja sitten on vielä sellainen vaihtoehto, että muut valtiot puuttuu peliin siis voimakkaammin, eli sotilaallisella väliintulolla. Onko se missään tilanteessa niin kuin kuviteltavissa oleva skenaario? Koska jos ajatellaan diktatuureja, miten ne on kaatunut, niin miten muuten ne on oikeastaan kaatunut kuin muiden valtioiden väliin tulolla? Joo, mutta niillä diktatuureilla, jotka on kaatunut, niillä ei ollut että Niillä ei ollut 1500 ydinkärkeä operatiivisessa valmiudessa. Mä, mä, en usko siihen, että kukaan lähtee sotilaasti puuttumaan Venäjän tapahtumiin. Niin. Ja sitten jos katsotaan näitä itse asiassa suurinta osaa diktatuurista, niin kyllä ne on siitä sisäisestä prosessista kaatunut. että Franco kaatui sillä, että kuningas puuttu peliin yhdessä demokraattisten voimien kanssa. Siilessä Pinochetin vallasta syrjäyttäminen tapahtui samalla tavalla sisäisen prosessin kautta. Ja, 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 ja tuota, Portugalin ä, diktatuuri kaatui samalla tavalla sisäisten prosessien kautta. Armeijalla oli nuorilla upserilla merkittävä rooli siinä. Ja, et, et, kyllä se, Kyllä se toi. näin on tapahtunut. Ja Venäjän vallankumouksetkin on tapahtunut, erilaiset vallanvaihdot, niin aika paljon sillä, että, että, että joko armeija ei ole halunnut puuttua tai on ollut, ollut sitten niin myöskin edistämässä sitä. No ensimmäisen, sotila, ensimmäisen maailmansodan aikana niin sotilailla oli aika merkittävä rintamalta palaneilla merkittävä rooli taas sitten saarivallan kaatamisessa ja, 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 ja tota, et, et, tässä mielessä niin itse asiassa taitaa olla jopa vähemmistössä se, että ulkomaisella interventiolla. Mutta että kuten Pekka tuossa sanoi, niin ydinasen valtaa vastaan tuskin lähdetään operaati- sotilasoperaatiota käynnistämään. Niin, eli tota, noin, niin, no, mitä te ajattelette, että mikä se kaikkein, nyt jos yritetään sitten näistä skenaarioista, jotka on mahdollisia, ilmiselvästi tämä sotilaallinen interventio ei, ei ole mahdollinen, mutta nämä muut, jotka on jollain tavalla mahdollisia, niin mitä te nyt veikkaatte, että miten tästä eteenpäin, sanotaan, mennään vaikka kymmenen vuotta, niin mikä on tilanne? Olen mikä samaa, samaa, mieltä, että se, se, on se poliittisen eliitin sisäinen palatsivallan palatsivallankumous tietyssä mielessä, sillä ne useimmiten valta vaihtunut, vaihtunut Venäjän historian aikana. Juuri näin. Mutta sitten, sitten epäselvää on se, että mitä siitä seuraa. Että se voi olla ihan mitä hyvänsä. Kymmenen vuoden päähän on niin vaikea ennustaa sitten, että missä tilanteessa maailma makaa ja mikä on sitten esimerkiksi tämä aika paljon Venäjänkin tulevaisuutta määrittävä tai rajaava niin tilanne Yhdysvaltojen ja Kiinan välillä ja sitten se, ne prosessit, jossa, jossa Venäjä tulee olemaan osallisena, osallisena että tota, hyvin vaikea. Vaikea sitten sanoa, ja miten se venäläinen yhteiskunta tästä sitten on kehittynyt, miten Venäjän ulkomailla olevat oppositiovoimat, onko ne kyenneet muuntumaan Venäjän sisällä vaikuttaviksi voimiksi, vai tota, itkään kuin integroituuko ne osaksi länti, läntistä Eurooppaa ja, ja tota, turkkilaista yhteiskuntaa ja niin edespäin. Että et ei, ei ei me tiedetä näitä lukuisia eri sisäisiä muuttujia. Mm. Mä, mä, saan Kiinan rooli voi olla kyllä merkittävä tosiaan koska, koska kyllä nyt venäläiset ne jotka vähänkin ymmärtää asiaa niin ne pelkää Kiinaa kyllä. ja ne tietää että Kiina on oikein uhka Kiina se mitä muuta se sylelee, sylelee heidän hengeltä ja, ja, jos niin lähtö, niin enemmän ja enemmän ollaan ajatamassa siihen tilanteeseen, että nyt päädytään Kiinan vasalliksi, niin kyllä silloin sieltä poltista saattaa, niin kuin sä aikaisemmin sanoit, että nosta se porukka kotote, että ainoa keino, millä mä voin vielä jatkaa varastamista ja pysyä vallassa ja suhteellisen mukavissa oloissa, on se, että me kuitenkin tehdään enemmän yhteistyötä lännen kanssa, kuin mm. kun jäädään tosiaan Kiinan kiinalaisten pomotettavaksi. Mm. Onko tästä Putinin tai tästä valtaelitin mahdollisesta vehkeilystä ja uudelleenjärjestelystä mitään Indikaatioita, näyttöä, niin kuin hajua. Arvailuja on ää, enemmän kuin näyttöä. Onnistunut operaatio edellyttää sitä, että me ei sitä tiedetä. Niin, Tällä lännessä, että, <laughs> Eli mutta, se on paras näyttö, ei ole mitään näyttöä. <laughs> Joo, mutta tota, tietysti on, onhan siellä niin joitakin ää, yksittäisiä ulostuloja myöskin siitä poliittisen elitin taholta, jossa on jos vaadittu. Et, Vaadittu tuota, poliittista ratkaisua, vaadittu jopa sodan lopettamista. Ja, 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 tuota, osalle niistä on sitten käynyt myöskin huonosti, että on ollut ikkuna auki tai jotain muuta vastaavaa. Et, et, mutta tuota, riittävän suurta murtumaa ei ole. Mutta se on ihan päivänselvä asia, että ö, ei ne karkit myöskään, jotka nyt sitten puolet omaisuudestaan tai ehkä enemmänkin on mennyt, takavarikkojen myötä menettänyt lännessä, niin eihän ne kauhean iloisia ole. Se meidän jälleen kerran, niin virhe laskelma tässä on ehkä ollut se, että me ollaan kuviteltu, että kun niiden omaisuus takavarikoidaan, mm. niin ne kääntyy sit Putinia vastaan. Mutta tosiasiassa me tuhottiin takavarikoilla, enkä nyt sano, että oikein tai väärin kun näin tehtiin, mutta me tuhottiin niiden, se heidän vapautensa ää, tota niin, toinen tukijalka, eli länteen sijoitettu omaisuus. Nyt ne on niin täydellisesti Putinin taskussa. Niin. Jos haluat säilyttää sen lopun siitä omaisuudesta, niin tanssit sitten nykyvallan pillin mukaan. Ja, et, ja Sekin on ihan kiva, jos siellä nyt sitten muutama miljardi jäi Venäjälle ja niitä voi sitten ruveta investoimaan jonnekin ei-sanktiomaihin. Niin onko tässä siis nyt tulee tässä kysymys jo siitä näistä pakotteista, että, että vaikka niillä olisikin vaikutusta nyt sitten no, no näihin tota, henkilöpakotteet, suorat, tällä tavalla niin kuin tässä kuvasit, mutta sitten vielä muutkin pakotteet esimerkiksi Venäjän keskiluokkaan, että olosuhteet vähän kuristuu ja ei saa pepsikolaa, mutta saa jotain toisenlaista kolaa, niin onko sillä mitään merkitystä? No, mä en oikein usko, että, että mä luulen, että ne Venäjän propaganda pitää huolen siitä, että, että jos ihmiset kärsii pakotteista, niin kyllä se syypää on joku muu kuin Putin. Mm -hmm. puuttin, että, että jos me pakotteita tehdään, niin meidän pitäisi keskittyä niihin pakotteisiin, jotka vaikuttaa Venäjän valtion talouteen ja vaikuttaa nimenomaan sen kykyyn, sen kykyyn toimia. toimia. Nyt hän, nythän, ne kiertää länsimaisia komponenteja vuotaa sinne koko ajan ja, ja rakentaa nohyksiä, joita ammutaan kiovaa. Ja, ja tota, ja kyllä siihen olisi keinot puuttua maailman mahtavimmat tiestulujärjestöt, jos ne ei pysty, pysty mukaan selvittämään, että ketkä myy, minne myy ja sitten puututaan asiaan ja niihin kolmasiin maihin ja niiden toimintaan, niin kyllä se on mahdollista, mutta tämä on tyypinen lännen, länne ongelma, että tehdään juttuja, että just sanktioja ja, ja, ja tota, pakotetaan rintaa, että on tehty paljon juttuja, mutta ei sitten viitata katsoa loppuun asti, että se myös pelittää. Siinä on Venäjän kansalaisten suhteen. Osa kansasta elää maaseudulla ja ne on aina viljellyt siellä ja te, pitänyt näitä kotipalstojansa ja muita. Ja, ja se, ne on tottunut siihen, että tulotaso saattaa pudota tai ei, mutta ei ne mitään priitä siellä osta. Että se on niin kuin, ihan niin sama. Että no, ja kuten Putinin viime puheesta kuultiin, niin kyllä Putinkin tämä tietää. Oli kiinnostavaa, että hän... Hän tota, hyvin populistisella tavalla hyökkäsi ulkomaille sijoituksia tehneitä olikarkkeja vastaan ja ripitti, että siinä näette, että länsi-Eurooppaan ei voi, ei voi tuota, luottaa ja, ja tota, sano, että tulkaa tänne kotimaahan. Ja, ja, jos kansalaisilta kun on kysytty, että mitä mieltä ne on näistä sanktioista, jotka kohdistuu olikarkkeja, niin nämä on ollut järjestäen sitä mieltä, että hyvä vaan, koska ne on rosvoja. Ne rosvos meidän yhteisen omaisuuden silloin 90-luvulla. Että tässä suhteessa se. Ja sitten se taas Moskovassa oleva keskiluokka, se ehkä maksaa, ja ylempi keskiluokka ehkä vähän enemmän niistä länsituotteista kuin aikaisemmin, mutta niitä on edelleenkin, yhä edelleenkin saatavilla. Ei, verikirjoitat, että markkinatalo, globaali markkinatalous toimii, tietyllä niin. tapaa. Niin. Eli okei, no niin, onko, nyt ei vielä yhden johtopäätöksen, joka on siis se, että oikeastaan mitään ei voi tehdä, muuta kuin seuraalla sivusta ja katsoa, mitä tapahtuu. No, Kyllä mä sitä mieltä, samaa mieltä kuin Pekka tuossa sanoi, että totta kai niin tämä teknologiasaarto ja Venäjän niin taloudellisen kehityksen edellytysten heikentäminen ja sodankäynnin edellytysten heikentäminen, niin totta kai sillä on merkitystä. Että ei, ei se niin, kuin niin ole tietenkään, että ei mitään voi tehdä. Ja, et, ja tietysti Ukrainan tukeminen puolustamaan itseänsä, niin, niin, no sen, puolustamaan, niin, niin. niin sen, sen voi totta kai tehdä, mutta tota, nämä pitkiä prosesseja. Ja ihan pelkästään se, että Turkia ja Venäjän välinen kauppaa kauppa niin tota, lisääntynyt 100 prosenttia, puhumattakaan Keski-Aasian maiden kaupassa, Intia ja, ja, ja tota, Kiina ja välinen kauppa on lisääntynyt, niin kertoo vaan siitä, että miten tämä globalisaatio toimii. siihen on ihan omat syynsä, miksi näitä maita niin länsi ei edes pysty painostamaan tällä hetkellä, tai miksi niillä ei ole motivaatiota lähteä ikään kuin ä, maksamaan omasta puolestaan sillä tavalla, kun vaikkapa EU-Eurooppa maksaa nyt taloudessa niin näistä sanktioiden toteuttamista Venäjän painostamista. Toisaalta eikö nämä tapahdu sitten kuitenkin aika yllättäen loppujen lopuksi, koska Berliinin mur murtuminen ja, ja ka kaikki muut sitten se, mikä näyttää mahdottomalta ja siltä, että se on ehkä jossain sadan vuoden päässä, niin se onkin yhtäkkiä huomenna. Juuri näin. Hyvä. Kiitoksia vierailusta. Pekka, toveri ja äh, Markku Kangasporo. Kiitos. Kiitos.